Terve ihmiset, tervetuloa jälleen Extra Life-videoiden pariin. Tänään pelaamme jännittävää mysteeripeliä, tai pikemminkin. Peliä, jossa ei ole mysteeriä, vaan yritetään pitää asiat mysteerinä. Inkle Studiosin mielenkiintoinen seikkailupeli, tavallaan seikkailupeli, jossa jäin nyt emme nähneet, että äsken tapahtunutta murhaa, missä tämä päähenkilö, eli minä, pudotin valtamerilaivan kannelta aviomieheni mereen. Ja pelin juju on se, että koitetaan salata se. Se peli on oikeastaan tämmöinen varsin selkeä seikkailupeli, jossa mennään paikasta toiseen, tilanteesta toiseen ja valitaan kommentti. Valitaan, mitä sanotaan. Tämä on verbaali mysteeri. Noin. 8 tuntia pitäisi tässä vaivalla nyt selvitä ja venyttää ja olla teeskennellä. Hämätä kaikkia muita. Sano, että mies on tuolla jossain. Tai koittaa saada joku muu syylliseksi. Ja tässä jo tein nyt erilaisen alun kuin mitä edellisessä pelissä olen kerran tätä kokeillut. Katsotaan nyt, mitä täällä mahtaa tapahtua. Niin. Oi ei, jolta puuttuu korvakoru, timantti korvakoru. Olenko minä kadottanut sen jonnekin? Okei. Taas. Laitetaan toi taskuun. Mitäs? Tabletteja. Kyllä. Näin. Nyt sitten, kun tulee palvelija huoneeseen, niin se näyttää siltä, että olen nukkunut siinä. Joten nyt pidetään mielessä, väitän, että nukuin yöllä täällä, tässä sängyssä. Mitäs tuolta löytyy? Jaa, Alkholm. Minäpä heitän mieheni kaikki vaatteet pois. Hei ho! Niin, eli minä olen nukkunut koko yön täällä ja minun mieheni on kadonnut ja hänen vienyt mukanaan kaikki vaatteensa. Minne hän on mahtanut mennä? No, käydäänpäs tuolla Upper Deckillä laivan kannella katsomassa, mitä siellä löytyisi ja ketä sieltä löytyisi. No perkule. Ja se näki mun vaatteet. Tai mieheni vaatteet. Huh. No, joo. Oi ei, perkule, jäin kiinni valheesta.
Kuten huomaatte, niin minä olen huvittuneen kuuloinen tässä, kun minä pelaan. Kliksuttelen näitä ja hahmot keskustelevat keskenään. Tässä on aika kiva käsikirjoitus. Mukavaa jutustelua. Ja tämä on nyt tähän mennessä jo hyvin erilainen pelikokemus kuin mun edellinen pelikerta. Tämä elää ja muuttuu kerrasta toiseen. Sepä oli jännittävä kokemus. Ai ai, siellä on kapteeni ja hänellä on salaisuus. No käydään kappelissa. Mitä on kappelissa? Eikö sinne meni tämä äskeinen rouva ilmeisesti? No, katsotaan saataisko me tältä leidiltä. Jaha. Jaha. Puhutaan Kristin kanssa. Minähän mietiskelee ja antaa tämmöisiä pieniä vinkkejä, mitä mahtaisi olla tapahtumassa. Missä on herra kapteeni? Se on nyt joku muu. Täysin merkityksetön NPC, mutta aika mainio keskustelu se sai tostakin aikaiseksi. Ei, vuosi 35. Sitä vanhaa hyvää mielenkiintoista aikaa, kun maailma oli vielä vähän kunnossampi ja Amerikka oli täynnä toivoa ja sinne oli hienoa yrittää matkustaa, muuttaa. Tchin tchin.
Kauheasti tämä nyt olisi tarjonnut tätä, että laitetaan rouvalle unilääkettä drinkkiin, mutta en minä nyt sillä semmoista tee. Ja nyt kapteeni on siellä. Hello, sailor. Komentaja. Ja katsotaanpas, koitetaas nytten. Niin tässä oli nyt tämmönen hyvä vihje. Katsotaan saadaanko me. Hänestä tehtyä ystävä. Jossain aiheessa ne rupeavat sitten kyselemään, että missä mun aviomies on. Ja sitten peli rupeaa miettimään tätä, että mitäs olet tehnyt, mitä olet puhunut eri ihmisten kanssa. Semmoinen melkoinen ristikuulustelu. Joo, joten nyt minä kyselen tältä kaiken näköistä, ihan kaikkea muuta. Mutta koitan vältellä minun aviomiestäni koskevia asioita. Ja katsotaan, jos se kertoisi. Kertoisi jotain asioita, mitä minä voin hyödyntää vähän myöhemmin. Ja nyt sitten alkaa tämmönen mysteeri.
No, tässä on muuten eri detaili kuin viimeksi. Niin se sanoi, että ehkä minä valehtelin, että olin kannella, en ollut kannella. Viime pelissä se sanoi, että hän tiesi, että minä olin ollut kannella. Jäin kiinni jälleen kerran. Ja sitten mennään Sing Singiin. Ja elämä on mennyttä. Voi voi! Siinä oli yksi tämmönen läpipelu Overboard-pelistä, joka on varsin erilainen pieni seikkailupeli, erilainen pieni mysteeripeli. Etenee hyvin nopeasti, näyttää hyvin kivalta, on hämmästyttävän pieni kokoinen lataus. Eikä se nyt tainnut pai maksaakaan ihan älyttömiä. Oliko se nyt 10 vai alle mitä? No todennäköisesti 10. 5-10 euroa taisin maksaa itse tästä Steamistä. Oliko se nyt jollain pikku alella? Vai katsoinko vaan, että onpas mielenkiintoisen näköinen uusi peli? Jep. Perustuu erittäin vahvasti hahmojen väliseen keskusteluun ja keskusteluvaihtoehtoihin, mitä itse kukin sanoo tai mihin kiinnittää huomiota, minkälaista tarinaa lähtee rakentamaan. Yrittääkö ruveta syyttämään jotakuta? En tiedä, monenko pelikerralla on mahdollista saada aikaan hyvä lopputulos tai kuinka monta erilaista tapaa. Kuinka monella eri reitillä, tavalla, keinoilla, puheluilla pystyy saamaan aikaiseksi voittoisan päätöksen. Mutta luulen, että tulen pelaamaan tätä vielä muutaman kerran lisääkin ja katsomaan, miten käy. Etenkin, koska tämä saa etenemään näin nopeasti, vaikka se on hahmojen välistä keskustelua ja pulinaa, niin yksi peli ei kestä kuitenkaan, kun on nopea lukija, niin tätä pidempään, sen parikymmentä minuuttia. 20-25 minuuttia sanotaan. Mutta semmoinen peli, Overboard, löytyy PC:lle oikein vekkule. Siinä kaikki tällä kertaa. Kiitoksia katsomisesta ja kuuntelemisesta. Ja palataan jälleen ja hei, muistakaa tilata Retro Rewind, Suomen paras retropelilehti. Ei muuta, moi moi! We'll be right back.